Saaristomereltä löytyy vakituista asutusta ja runsaasti kesämökkeliöitä. Niinpä veneily on merkittävä osa saaristolaisen elämää. Veneliikenne on tosi vilkasta, kun monet pienet ja suuret veneet seilavat ympäri saaristoa. Suvennan saaristomeriseikkailu alkoi mieluisalla vierailulla ystäviemme saaristomökille. Suvennan vieressä oli ankkurissa Teneriffalta tutuksi tullut purjehduskurssivenemme Sailori. Saaristomeren viehättävyytenä on sen monimuotoinen luonto. Pienet asumattomat kalliosaaret ovat mukavia tutustumiskohteita, kuten myös paikallisten ihmisten suosiossa olevia marjastuspaikkoja. Niinpä mekin laskimme jollan ja lähdimme liikkeelle. Olemme nyt Andesjärin saarella Särkkäsalon saaristossa. Tulimme tänne jollalla ottamaan aurinkoja patikoimaan. Olemme myös käyneet uimassa, kun merivesi on 23 astetta ja ilmanlämpötila on 30. Täydellinen hellepäivä. Nauttiakseen Suomen kesästä. Saaristomereltä löytyy lukuisia viehättäviä pieniä satamia, jossa vilskettä riittää kesäkuukausina. Mekin tulimme vierailemaan Höyksuoran kauniille saarelle, joka on ennen kaikkea kuuluisa keisari Aleksanteri III kesänviettopaikkana. Herkullisten leivonnaisten ansiosta veneilijät suosittelevat Höyksuoran saarta usein toisille. Onhan kahvion erikoisuutena antaa asiakkaan leikata mieleisensä kokoinen kakkupala, joten herkkusuita saarella riittää. Verkan on saariston suositumpia bilepaikkoja. Niinpä satama täyttyi kesäiltäisin jo alkuillasta ja mattimyöhäiset joutuvat usein jäämään sataman etustalle ankkuriin. Houtskarissa venekunnat vetäytyvät veneilleen viettämään iltaa ja nauttimaan upeasta luonnon näkymästä. Satamien vastapainoksi Saaristomereltä löytyy myös kauniita luonnon satamia. Me laskimme jäädä jollan ja lähtimme tutkimusmatkaan. Olemme tullut Pikkusuvennalla Pähkinäisen saaren pohjoispuolella olevan laguunin rantoja tutkimaan. Tällä kohdalla on kallioranta. Korkeutta on noin 20 metriä eikä tästä pääse maihin. Seuraavaksi lähdetään tutkimaan, mistä päästään kiipeämmän rannalle. Pähkinäisen saarella on myös vierasvenesatama, mutta me jätettiin tällä kertaa suvena ankkurin, kun halusimme viettää viimeisiä lomapäiviä omassa rauhassa. Löysimme Pikkusuvennalla vähän loivemman kallion, joten tänne sitten pääsimme paremmin kiipeämään kuin se edellinen jyrkkä pystysuora seinämä. Turun saaristossa on 20 000 saarta, joten täällä on aika kuinka paljon katseltavaa ja saaria tutkittavaksi.